Lukekaamme pyhästä evankeliumista Markuksen mukaan. Kuulkaamme, silloin saapuu paikalle arimatialainen Joosef, arvossa pidetty neuvoston jäsen, joka hänkin odotti Jumalan valtakuntaa. Hän rohkaisi mielensä, meni Pilatuksen puheille ja pyysi Jeesuksen ruumista. Pilatus hämmästyi kuullessaan Jeesuksen jo kuolleen. Hän kutsutti 100 päällikön luokseen ja kysyi, oliko Jeesus todella jo kuollut. 100 päällikön vahvistettua asian hän suostui luovuttamaan ruumiin Joosefille. Joosef osti pellavan vaatteen, otti Jeesuksen ristiltä, kääri hänet vaatteeseen ja pani hänet valmiiseen kalliohautaan. Hautakammion ovelle hän vieritti kiven. Magdalan Maria ja Joosefin äiti Maria katsoivat, mihin Jeesus haudattiin.